Suomen vienti ei oikein tahdo vetää, tavarat eivät käy ulkomaille kaupaksi. Kilpailukykymme on huono. Suomessa pitäisi investoida uusiin hankkeisiin, uuteen tuotantoon ja uuteen liiketoimintaan. Investointihalukkuus Suomessa on huono, suomalaiset yritykset eivät halua investoida. Yksi keino, jolla tätä investointihalukkuutta voidaan lisätä, on ottaa käyttöön Viron veromallin tyyppinen ratkaisu myös Suomessa. Se tarkoittaa sitä, että yritykseen kertyviä voittovaroja ei veroteta ennen kuin vasta sitten, kun omistajat ottavat niitä taskuunsa. Niin kauan kuin rahat pidetään firmassa ja käytetään firman hyväksi investoimalla uusiin hankkeisiin, uuteen tuotantoon veroa ei tarvitse maksaa. Tällainen käytäntö pitäisi ottaa Suomeen, se meitä auttaisi ja siitä hyötyisi koko Suomi.